sitä. Eli me tuperataan aika vähän tätä etuosaa tästä. Näin. Sitten mitä lyhyempi ja ohuempi tukka, niin sitten tuperataan vaan enemmän. Sitten tehdään ihan perus ponnari. Ei mitään ihan kauhean kireetä. Suunnilleen tuohon kohtaan. Käännä katot tuonne ovelle päin. Tähän kohtaan. No niin. Sitten se voi laittaa ylemmäs, jos haluaa sen nutturan ylemmäs. Käännän vielä näin. Nyt näkyy tää ponnari tässä. Se on siinä. Hieno on. Sä tuperaa tätä ponnaria. Siinä kanssa, jos on lyhyt tukka ja ohut tukka, niin sit tuperaa vaan enemmän. Mutta tässä meidän mallilla on niin paksu ja pitkä tukka, niin sitä ei hirveästi tarvitse tuperaa. Aika kevyt tuperaus. On ihan okei. Vähän voi silottaa sitä pintaa. Sitten vaan käännetään tää möyhö tästä. Tästä näin. Laitetaan pinneillä kiinni. Sitä voisit vähän levittää, niin siitä tulee vähän isompi. Se ei haittaa, jos se on vähän tommonen epäsymmetrinen. No niin, nyt se on valmis. Tuliko hieno? Sitä voi tästä vähän korjailla vielä. Saamme nyt on. Noniin, ei se olekaan sit se vaikeampaa. Noniin, sitten me voidaan laittaa sieltä rusetti, mikä me tehtiin äsken valmiiksi. Se on tämmönen. Se voi laittaa tähän sivuun tai sitten ihan keskelle. Laitetaan se ihan keskelle. No niin, nyt mä voin vähän kuvasta tosta sivulta. Jee! Mä kierrän sut nyt Ines ympäri. Ton näköinen se on takaa, se on vähän sottainen. Mutta ei se haittaa. Noniin, se on valmis. Hieno, kiitti.